No niin, täällähän sitä ollaan. Vieraanvallan alueella. Mutta eipä tässä ole kummempaa hätää. Kohti kotia ja kotimaata. Kyllä. Minä se tykkään käydä ulkomailla, mutta minä en tykkää olla siellä pitkään. Semmosta. Paljon täällä on tätä kulkijaa kyllä ja näin, mutta eipä siinä ihmeempiä. Joo, tuli poikettua tuossa Haaparannan puolella, tai Ruotsissa, Ruotsin puolella. Mutta siellähän lukee jo Suomi. Ei siis hätää. Ei mitään hätää.